Niin kiitos taivaan Isä. Uudelleen siitä, että saamme avata sinun sanasi edelleenkin. Kiitos, että olet antanut meille Jeesuksessa paljon valoa. Ja autat meitä vähitellen aina ymmärtämään matkaa jatkaessamme taivaskotia kohti, niin sanaisi aina hiukan paremmin ja paremmin. Sua hyvän henkesi auttaa meitä vielä tässäkin aiheessa. Kiitos, että kuulet rukouksemme. Jeesuksen nimessä. No niin, kiitos tosiaankin näistä lauluista. Ne rikastuttavat on monia seurakuntia, joissa ei ole tällaista laulua. Ei ole säästäjä eikä ole laulaja. Laulajia, joita on ollut, niin ovat vähitellen siirtyneet vanhaan koteihin. Niin ne laulut on jääneet seurakunnassa sitten laulua. Ja uusia tarvittaisiin. Miten saisi nuoret rakastumaan Jeesukseen? Siinäpä se onkin. Siinäpä se onkin. No niin, minulla on varmaan aika harvinainen aihe ja tästä ei ole, en itse ole koskaan kuullut yhtään puhetta. Ja eikä se varmaan liene kenenkään lempiaihe, nimittäin valitusvirsistä. Valitusvirsistä. Ja kun minä tunsin kiinnostusta tätä valitusvirsiä kohtaan, niin huomasin, että enhän minä ole ollenkaan millään tavalla runollinen ihminen. En minä tästä oikeastaan ymmärrä mitään. Minä rukoilin taivaan isältä siihen. Valoja syväksi näkee ja hän antoi valon. Raamatusta semmoinen teksti, että osta viisautta, ja ihminen osti ja huomasin, että se neuvo kannatti ja hän johdatti niin, että sain siihen apua tähän valitusvirsiaiheeseen. On sanottu, että vain harva Raamatun kirja pystyy yllättämään useimmat lukijansa niin kuin valitusvirsikirja. Valitusvirsien ymmärtämisen peruskohtana on Jerusalemin tuho vuonna 587 ennen Jeesuksen syntymää. Tuohon aikaan Jerusalem oli ollut noin 500 vuoden ajan ensin Israelin ja sitten Juudan kuningaskunnan pääkaupunki. Mutta samalla se oli myöskin enemmän, se oli Daavidin kaupunki, jonka temppelissä oli itse Jumala. Se ei siis ollut mikä tahansa kaupunki eikä mikä tahansa temppeli. Ja Sionin vuoren piti olla valloittamaton, koska Jumala suojeli sitä. Daavidin suvulla oli Jumalan lupaus ikuisesta hallituksesta. Mutta kun Babylonin sotajoukot olivat piirittäneet nälänhädästä kärsivää kaupunkia, se lopulta sortui. Näin kauhistuneet Juudan asukkaat kokivat ensin kaikki piirityksen ja sitten kaikki valtauksen kauhut. Muurit sortuivat, kuningas Sitkia vietiin vankina Babyloniin, temppeli hävitettiin. Ja tämä kaikki on avain valitusversien syvälliseen sururunouteen. Miten tällaista saattoi tapahtua, koska Jumala on kaikki valtias? Valitusvirret ottaa kaksi tärkeää askelta eteenpäin. Jumala ei ollut liian heikko varjelemaan omaa kansansa ja kaupunkiaan ja temppeliään, vaan nimenomaan hän itse hävitti sen. Valitusvirsien ymmärtämisen avain on Jeremian kirja. Sieltä avautuvat syyt ja seuraukset. Valitusvirret on ajankohtainen kirja, vaikka kirja on kertoo noin 2600 vuoden takaa olleita tapahtumia. Sanoisin näin, että jos jonakin päivänä herätys syntyy,
valitusvirre tulee näyttelemään ja Jeremian kirja tulee näyttelemään siinä huomattavaa. Valitusversissa on 154 jaetta. Ja on luonnollista, että tässä poimin vain muutamia jakeita. Sillä valitusversissä toistuu se sama periaate, mikä Raamatussa yleensäkin. Samoja asioita tuodaan uudelleen ja uudelleen esiin. Nykyään on tullut muotiin, etenkin nuorten seurakunnissa, lauletaan lähinnä ylistyslauluja, mutta jatkuvasti nämä laulut jättävät tyhjän olotilan. Tarvitaan myöskin syvällisempää kokemuksiin perustuvaa laulua. Ja valitusvirret on se toinen ääripää. Toinen ääripää. Surua, surua ja surua. Kirjoittajasta ei ole varmuutta, onko kysymyksen Jeremia tai joku muu. Mutta kirjoittajan on täytynyt nähdä Jerusalemin hävitys ja tuntea suurta myötätuntoa Juudan asukkaita kohtaan. Juutalaiset ovat perinteisesti puhuneet ja laulaneet valitusvirsiä meidän kuukausiamme ajatellen heinäkuussa vuosittain. Siinä kuussa babylonialaiset tunkeutuivat piirityksen jälkeen Jerusalemiin kaupunkin kohtalon valittamisella valitusvirret alkavatkin muun muassa näin. Voi miten yksin onkaan kaupunki, ennen niin täynnä väkeä. Kansojen ruhtinatar on kuin leski. Maitten kuninkatar tekee orjan työtä. Jerusalem oli sortunut. Siitä oli tullut hylätyn lesken kaltainen, jonka osana ovat turvattomuus ja häpeällinen orjan tyy. No miksi näin oli käynyt? Jae 8. Raskaasti on Jerusalem rikkonut. Kaikki surkuttelevat hänen kohtaloaan. Kaikki, jotka ennen häntä kunnioittivat. Nyt häntä halveksivat, kun näkevät hänet alastomana. Itsekin hän huokaa ja kääntää kasvonsa pois. Mielenkiintoinen asia valitusversissä on se, että sanallakaan kirjoittaja ei viittaa kauhistuttaviin babylonialaisiin, jotka hävittivät kaupungin. Itse asiassa koko valitusvirsien kirjassa ei puhuta nimeltä mainiten sanakaan babylonialaisista, vaan katse kääntyy omaan itseen, omaan kansaan. Koko turmio on Jerusalemin oman synnin seurausta. Inhimillisesti ajatellen aina syytettäisiin jotakuta. Mutta nyt on tullut totuuden hetki eteen. Me olemme itse syyllisiä tähän. 8. jäi kertoo syvästä itsetunnosta, mutta myös rohkeudessa. Viimeinkin on uskallettu katsoa totuuden peiliin. Kaikki naamiot on riisuttu. Tarkastelussa on paljastunut se, mihin tähän asti on kieltäydytty uskomasta. Kun Jeremia on puhunut, kääntykää Herran puoleen, ettei tapahtuisi ikäviä asioita. Sitä ei uskottu, ei millään. 40 vuotta hän varoitti ja aina hänelle sanottiin, emme käänny, sinua emme usko ja niin edelleen. Siellä jakessa 10 sanotaan, vihollinen kävi käsiksi hänen aarteisiinsa. Hän joutui näkemään, kuinka muukalaiset tunkeutuivat pyhäkköön, vaikka sinä Herra olit säätänyt, ettei yksikään muukalainen saa astua seurakuntasi keskenne. Jerusalemin temppeli oli ollut koko Jumalan palveluksen keskus. Siellä oli ollut
pyhä ja kaikkein pyhin, jonne vain ylipapilla oli ollut oikeus mennä yhtenä päivänä vuodessa. Nyt muukalaiset olivat saastuttaneet ja tuhonneet kaiken. Kaikki sen kalleudet oli viety pois. Pyhäkön hävityksen mukana tuntui, kuin kaikki mahdollisuudetkin lähestyä Jumalaa olivat nyt kadonneet. Tapahtumat olivat aivan jotain muuta tasoa kuin Ylivieskan kirkon palo. Ihan muuta tasoa. Jerusalem vaikeroi jakeessa 11 ja etsii ruokaa. Ihmiset antavat aarteensa leipäpalasta pysyäkseen hengissä. Henkellisen nälän lisäksi jerusalemilaisia ahdisti ruoan puute. Nälänhädän keskellä rikkaudet, joita oli haluttu koota, menettivät täysin merkityksensä. Kauneimmatkin korut vaihdettiin leipäpalaan, jos joku sattui sellaista tarjoamaan tai oli saatavissa. Kaikille ohikulkijoille runo jatkaa, hän huutaa, pysähtykää, katsokaa, onko se kivun vertaista, joka on kannettavakseni pantu. Herra rankaisi minua hehkuvan vihansa hehkulla. Korkeudesta Herra lähetti tulen painoisen luihini asti. Hän levitti verkon jalkojeni ansaksi, en voinut painaa. Hän jätti minut virumaan hyljättynä, voimattomana päivästä päivään, jakeet 12.13. Jeremia ei kuvaa tässä itseään, vaan hän antaa koko kaupunkille ihmiskasvot. Viesti on edelleenkin sama. Herran aikaansaannosta on kaikki, mikä Jerusalemia on kohdannut. Kysymys ei ole kuitenkaan mistään sokeasta kohtalosta, vaan elävästä Jumalasta, joka todella on osoittanut vihastumisensa kansalle. Nykyään enää harvoin kuulee kenenkään puhuvan Jumalan vihasta, siitä, että hän antaa meidän kohdata myös todella vaikeita asioita. Paljon helpompaa on puhua Jumalasta pelkästään sanoin, jotka korostavat hänen lempeyttään ja rakkauttaan ja arvoa. Tämä on ajan henki. Muun muassa Hosean kirjassa luvussa 4 kerrotaan. Herralla on oikeudenkäynti maan asukkaiden kanssa. Sillä ei ole uskollisuutta, ei laupeutta eikä Jumalan tuntemusta maassa. Vannotaan ja valehdellaan, murhataan ja varastetaan ja rikotaan aviot. Murtaudutaan taloihin ja verityötä seuraa. Sen tähden maa murehtii. Ja kaikki siinä asuvaiset nääntyvät. Metsän eläimet ja taivaan linnut, myöskin kalat merestä, katoavat. Älköön vain kukaan nuhdelko, älköön kukaan ojettako. Jakeessa 18. Vanhurskas on Herra, sillä hänen käskyönsä vastaan olen niskoitellut. Vaikka kirjoittaja tietää kaikkien onnettomuuksien tulleen Jumalalta, hän tunnustaa, että Jumala on toiminut oikein. Jerusalemin tuho on ollut seurausta Jerusalemin asukkaiden omista synneistä. Kirjoittaja tunnustaa koko kansan puolesta, että onnettomuudessa ihmiset niittävät sitä, mitä ovat kylväneet. On sanottu, että sellainen Jumala, joka ei rankaise pahuudesta, ei ole hyvä Jumala. Raamatun Jumala on kuitenkin hyvä ja oikeudenmukainen. Siksi hän antaa meidän tuntea oman pahuutemme seurauksia. Että me oppisimme elämään oikein. Kun esimerkiksi sanotaan, että jos me tunnustamme syntimme, onhan uskonneen ja vanhuskas niin, että antaa synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Niin ei tämä mikään raskas rankaistus ole, jos me menemme selvittämään ja hoitamaan asioiden kuntoon. Mutta se kuuluu todelliseen oikeaan elämään. Jumalan tällaiset rankaistukset toisaalta suojelevat sellaisia, jotka haluavat elää oikein. Sitten jakeessa 19 siellä kerrotaan, minä kutsuin rakastajieni, mutta he pettivät minut.
Pappini ja vanhimpani kuolivat kaupunkissa, kun he etsivät itselleen ruokaa pysyäkseen hengissä. Nyt on tilanne se, että Jumala olisi halunnut säästää kansan tällaiselta onnettomuudelta ja haluan pitää kaikin puolin. Mutta vieläpä siinä tilanteessa, kun babylonialaiset jo kaupunkia piirittivät, niin tuli Herralta sana, antautukaa babylonialaisille. Mutta he sanoivat Jeremialle, sinä olet maan petturi. Me emme antaudu. Ja siitä koitui sitten tämä hirvittävä tilanne, että lapset kuolivat äitiensä syliin ja vielä kauheampaakin tapahtui. No niin. Monet olivat väittäneet olevansa Jumalan lähettämiä palvelijoita ja profeettoja. Muistakaamme nyt tämä nykyaika. Monet olivat väittäneet olevansa Jumalan palvelijoita. Ja näiden ihmisten olisi pitänyt kaiken järjen mukaan olla pyhän kaupunkin ystäviä ja tarkoittaa sille parasta. Mutta miten oli käynyt? He olivat osoittautuneet petollisiksi rakastajiksi. He olivat vakuutelleet kansalle rauha, rauha, vaikka mitään rauhaa ei todellisuudessa ollutkaan. Ihmiset olivat osoittaneet suosiotaan sellaisille puheille, mutta ystävän puhetta heidän puheensa ei ollut. Kaupungin todellinen ystävä oli Jeremia. Hän oli julistanut, kääntykää ja tehkää parannus, luopukaa epäjumalistanne, ja jollette niin tee, kaupunkiin käy huonosti. Jumala tarjosi vapauduksen nälänhädästä ja monesta muusta onnettomuudesta. Todellinen ystävä uskaltaa kertoa meille sen, että olemme kulkemassa kohti tuhoa, jos hän näkee asian niin olevan. Todellinen ystävä uskaltaa nuhdella meitä, jos siihen on tarvetta. Sen sijaan ihminen, joka ei rakasta meitä, antaa meidän kulkea aivan rauhassa tuhoa kohti. Ensirakkauden ensimmäinen tehtävä yleensä on se, että me haluamme kertoa Jeesuksesta toisiin. Hänessä on pelastus. Häneltä tulee apua. Sellainen minä olin ennen, mutta nyt olen jotain muuta. Kiitos Herralle. Ja näin rohkaisemme toisia kääntymään tietä ja osaamme sanoa myöskin, että se tie, jolla nyt kuljet, ei vie taivaan valtakuntaan, vaan jonnekin muuhun. Nämä ovat todellisia ystäviä, mutta monet eivät halua kuulla tällaista puhetta. Mutta siinä kävi kuitenkin niin, että nämä, jotka eivät suostuneet varoittamaan kansaa, vaan puhuivat rauha puheita, he joutuivat itse kohtaamaan sen onnettomuuden. No niin. Me tiedämme, että aikaisemmin jo Assyria oli valloittanut Israelin puolen ja vienyt heidät pakkosiirtolaisuuteen. Ja koska Juuda ei ottanut opikseen Israelin kokemuksesta, niin nyt oli heidän vuoronsa ja babylonialaiset veivät heidät vankeuteen. On helppo pitää esimerkiksi babylonialaisia vihollisina. Jos esimerkiksi nyt kävisi niin onnettomasti, että meidän suuri naapurimme olisi tulossa tänne, niin osoittaisimmeko sormella heitä ja sanoisimme, että syy on heissä? Kuinka monet olisivat rohkeita sanomaan, että vika onkin meissä? Kun Jumala ei voinut varjella. Aina mennään alaspäin ja ottaa tämä askel kerrallaan alemmas syntiin. Ja nyt presidenttimme, niin hyvä mies kuin hän saattaa muuten ollakin, niin näissä kysymyksissä hän oli yhtä pihalla kuin lumiukot. Niin hän allekirjoitti tasa-arvoisen avioliittolain.
ei tällä tavalla Jumalan varjelusta voi pyytääkään. Jos jotkut pyytää, ne ovat juuri Jeremian kaltaisia miehiä ja naisia. Herra varjele kansaa ja he varoittavat. Ja meillä pitäisi uskovina ristittyinä tässä maassa yhdessä toimia näin. Aha. Mutta niin kuin Jeremian aikana eivät ne toimineet yhdessä, niin ei tänäkään aikana toimita yhdessä. Ristityt eivät löydä yksimielisyyttä. Ja se on varma merkki, että me toistamme heidän historiaansa. Esimerkiksi Jeesus itki Jerusalemia. Se oli silloin 2500 vuotta myöhemmin. Anteeksi, 600 vuotta myöhemmin. Toistumassa tämä sama asia, joka Jeremian aikaa kävi. Ja Jeesus itki sitä. Se on Luukkaan evankeliumissa löydettävissä. Hän näki, että se sama toistuu uudelleen. Ja ihme se on, että me olemme Suomenakin 70 vuotta jo säilyneet itsenäisinä. Täytyy olla paljon rukoilijoita, että Jumala on tällä tavalla varjellut meitä. Sen takia valitusvirsien kirjoittaja ei syytä babylonialaisia, sillä hän näki profeettana enemmän kuin tavallinen ihminen näki. Hän näki, syy oli omassa kansassa. Syy oli omassa kansassa. Jos Herra ei huonetta varjele, turhaan vartija valvoo. Amen. Näin se vaan on. Ja myöskin on sanottu, että Aapeli Saarisalo jo aikoinaan arkeologina oli nähnyt sen, että jos ihmisillä ei ole hengelliset asiat kunnossa, he eivät osaa hoitaa maallisiakaan asioita. Ja näin se on Suomessakin. Ongelmasta toiseen mennään. Ja siellä, missä Jeesukselle ei anneta arvoa, niin kehitys on se, että ensin tulee hengellinen lankeemus. Sen jälkeen tulee taloudellinen lankeemus. Ja kolmanneksi tulee poliittinen katastrofi. Eikö se kerro maista, missä tullaan pakolaisina tänne, että näinhän se on mennyt. Ei ne ole sattuman tuloksia nämä asiat. Ne on syyn ja seurauksen tuloksia. Ja kuinka mikään maa voisi siltä välttyä, jos se ei anna Jeesukselle minkäänlaista arvoa. Oikeastaan me voisimme tällä kohtaa päättääkin, mutta otetaan vielä eräs ajatus. Valitusvirressä myöskin sanotaan, se oli 3. luvussa, sanotaan, että Jumalan armoa on, että me vielä elämme. Amen. Ei se kaikkia kohdannut. Se oli Jumalan armoa, että vielä elettiin. Ja nimittäin siellä mainitaan Jeremian kirjassa sitten, kun heidät vietiin pakkosiirtolaisuuteen, niin sanottiin pakkosiirtolaisuuteen vieville, taikka henkilöille, jotka sinne joutuivat, oli Herran ohje. Rakentakaa taloja, asukaa niissä, istuttakaa puutarhoja, syökää niiden hedelmiä ja niin edelleen. Ja harrastakaa sen kaupunkin menestystä, johon minä olen teidät siirtänyt. Huomatkaa, Herra ei sano, että nämä babylonialaiset teidät siirti, vaan hän sanoo, minä teidät siirsin. Amen.